olen Kaisla Löyttyjärvi, näyttelijä, ehkä painottunut nyt sanottajapuolelle musiikin maailmaan. Tämä aihepiiri on ollut itselle läheinen ja on tehnyt aika silleen julkistakin työtä erityyppisesti, eri tavoin aiheen pohjalta, aiheen ympäriltä. Mä esitän Angela Davisin äitiä, Sally Davisia. Ja hänen tarinansa tässä näytelmässä on Leijona Emon rooli puolustaessaan tytärtään ja tyttären ihmisoikeuksia. Ja hän on opettaja, tämä roolihenkilö, ja on uskaltanut astua ihmisten eteen puolustamaan tytärtään. Ehkä se on siinä. Se on iso homma, kun tytär on joutumassa tai on vangittuna, niin äiti taistelee tyttärensä rinnalla. Katsojalle jää mieleen, taskuihin halu ymmärtää ehkä vielä tästä eteenpäin, kun he ovat katsoneet tämän esityksen. Ja se on aika hyvä esityksen merkki. Se ei jää siihen, vaan se on jatkumoa ja yhdistyy tuonne ulkopuoliseen maailmaan. Ehkä siihen omaan henkilökohtaiseenkin maailmaan. Tämä näytelmä antaa siihen kyllä hyvät pohjat. Jos puhuu